Hyvää maailman äänipäivää. Äänipäivän kunniaksi kysyn, miten sä pidät huolta sun äänestä? Äänenkäyttö on lihastyötä, joten äänilihaksista pidetään samalla lailla huolta kuin muistakin lihaksista. Palautumisen kannalta tärkeintä on lepo, mutta hereillä ollessa muista pitää taukoja äänenkäytöstä ja myös puhumista voi tauottaa. Äänenkäyttö lisää kehon kuivumista, joten muista nesteytys. No jos kuitenkin täytyy puhua, niin kannattaa puhua kestävällä tavalla. Sopivalla voimakkuudella ja sopivalla äänen korkeudella. Ääni pitää myös monipuolisuudesta. No jos ääni väsyy tai ei toimi tarpeen mukaan, niin onneksi sitä ääntä voi harjoitella. Eli kestävää äänenkäyttöä voi harjoitella ammattilaisten avulla. Tervetuloa ääniohjaukseen. Ja koska ääni on joka päivä erilainen, niin muistathan suhtautua ääneen myötätunnolla.